No niin, katsotaan mitä nämä oikein tehdä. Täällä ollaan paljon nappeja ja sellaista. Nappi. Mitä tässä oikein lukee? En minä osaa lukea tuota kieltä. Kannattaa vain katsoa mitä tapahtuu. Mitä? Tämä olla mitä juurolla tehdä. Täällä olla hassunurkkaa. Haha, hien, tunak, tuttu, kebab, kebab, hahaha. Mitä? Oi apua, auttakaa, minä olla jumissa täällä, apua, mitä tapahtuu, kebab? Auttakaa, mitä oikein tapahtuu, apua, auttakaa. Mitä? Päästäkää minut ulos täältä äkkiä nyt heti. Mitä? Mitä? Mitä tapahtuu? Mikä olla tuo? Apua, auttakaa, mitä täällä? Mitä oikein tapahtuu? Apua, minä haluan pois. Apua, äkkiä, mitä tapahtuu? Ei, kebababa, ai kebab. Hopi, täällä halutaan syödä. Etki gang, yo, etki gang, yo. Kebab, mitä tapahtuu? Apua, täällä kirpailee minua. Teristä apua. Ei apua, kebab. Unohtuu kebab, auttakaa, apua, mitä tehdä, mitä oikein apua. Kebab. Mitä? Mitä? Mitä?